pelaa. Niin. Vittu mulla loppuu. Niin. Otetaan pikku tauko niin. Oli kovat treenit. Vittu mulla alkoi pestä. Tauko oli kyllä tarpeessa. Sä oletko se hullu urheilufriikki, joka syö proteiinipatikoita joka ateriaksi? Mä oon vittu tää tyyppi joo. Niin mutta muistaaks toi Ronaldofani, joka luutti se oli vittu paremmin kuin ihan kaikki, mutta se ei oo sanonut paskaakaan. Joo. Hei oota vähän. Ota, energia piti kyllä saada. On tärkeitä kropalle. Oi vittu. Nyt vähän energiajuomaa saadaan. Ai, tärkeitä elvistellä. Älä unohda lihaksia. Nämä on tärkeimmät. Sulle ja lihat ja et voi pelata jalkapalloa. Nyt mä saan mennä putikka. Myöni on rakas energia. Mennäänpäs pelaa vähän palloa. Ei tää oikein toimi tän pallonkaan. Pistetään se pois. Tämä se on se meikälle sopiva pallo. Tällainen huippujoukkuekin opettelee tekniikkaa ja hiotaan pallon käsittelytaitoa. Tällä niitä kierteitäkin saa. Verran. Jakkari vittu, mitä en mä vaivaa? Vittu! Täällä on voimakas niin me pelata! Tajuuks sä, hä? Voimaa tossa! Tässä! Ei missään muussa! Rautaa pitää pumpata! Tulee voimaa! Pressetä täysillä vittu rikkoa koko ajan! Jalat murtuu saatana! Vittu! Joka ikinä muu koko kropassa niin poikki! Takaa, miten jätkä lentää! Vittu! Tuu takas tänne! Moro hirvi!